herra isä, millä virittimellä laitteella tää tullaan. Herra isämillä! Herra isämillä virittimellä laitteella tää tullaan. Me ollaan väyrysen. Jeesus. Mitäs meillä on täällä pellin avulla? Me ollaan erittäin likaisella konehuoneen väyrysellä. No se ei meitä haittaa. Se ei oo niin justiinsa. Täällä on... Mitä täällä nyt on? Täällä on holsetti. Siinä on holsetti. Herra jumala. Kerros nyt meille kuule mitä siellä on. Meillä on 6-likasin suuhtimet mannin kärjillä. Kyllä. 6-likasin dial-tukki. Itse tehty halkomallin pakosatsi, 35x40HX holsetti, 400 CDin pumppu, aivan toimii, ei oo mitään streukattu tai mitään. Ja pohjas pyörii 044 kopio siirtopumppu 10 millin löpölinjat ja pois paikaltaan pyrkivä pellisuodat jne. Komiaa! Mikä se on? 410 heppaa ja 750 nyt on ihan penkattu niinku keskeneräisellä ohjelmalla. Ai Jeesus! Ensi kesäksi on tarjotus vähän päivitellä kaikkia. Kyllä. Kuuleri ja kaikki nyt jää samaksi. Tää on hyvä. Tää on 3 tuuman rosteri ja ahtolinjat tehtynä. Joo. Tämä on kyllä. Tää on iso kuuleri kans siitä tosiaan. Kyllä. Ja kaikki tässä tykkää. On. Tää on jatkojalostaa pitää. Kyllä. Niin ehkä tähän koppaan 124. Varmaan tuon tekniikkaan tosta menossa seuraavaksi, kun tästä kopasta aika jättää. Ja... Älä nyt! Tarkoitus pistää tuo siihen niin tuonne runkopalkia lohkon väliin, että siihen isompi siihen päälle. Kyllä. Niin kuin kuuluukin. Älä nyt sano, että kuule Paavo hyljää tähän. Älä nyt. Ei. Se vielä ensi kesän menee ainakin. Totta kai se menee. Kristus. Onhan nyt kumminkin jonkinmoinen. Ei saa erittäin paskainen sisusta, mutta on nyt kumminkin... No on se komia. Oo. Jes. Ei saisi kuvata, mutta menkö tämän kerran? Kyllä se on kuva, kyllä se on hieno. Jumala. Paskaa ne ennen kaikkiaan. No, ne on vähän kaikki autot nyt tää. No se nyt on. Tuossa nyt vaan vielä vähän huonommin näkyy kaikki, kun tuo on tuollainen pohjaväreissä oleva. Tämmönen on sentään niinku jonkun värinenkin. Niin, se on ennen ollut kans pohjamaaliis, mutta... Kristus. Se on joku edellisistä omistajista mennyt pöhönästä maalaamaan ilman käsiä, mutta... Joo. Se on hyvä käyttöauto ollut. On se. On, se on ollut, joo. Saatana. Jaa, pitäisikö meidän mennä laittamaan mulle pumppua ja suuttimia? Mä voitais vähän mennä. Ai saa. Saatat oikein jotain pyrkyä lisää. Kyllä. Täällä heti hyökättiin työn kimppuun. Totta kai. Tää on nopea, että kone jäähtyy. Aa. Tää on näppärästi näistä auki vielä. Te tarvitsisi vetää kaikkia Amerikan kostia kehittelemään näiden suuttimien kanssa. No eikö se on vaan ne suuttimien ne paikallaan pitimet vaan irti ja lähtee vähän ajelemaan? Juu, kaikki irti vaan ja ei muuta kuin vetoja. Vitusti, kyllä se sitten ampuu konepellin läpi yhden tuolta nuonni. Ampui pitkälle. Saa katsella Jurvasta asti, niin sitten suuttimi. Jurvan kunta. Juu. Nopia homma. Nopia homma, jos ei tarvitse oikein kovaa nuljeta. Ei tällainen tosta lähtien, en tiedä koskaan viimeksi otettu irti nuo suuttimet, niin sai kaikki paitsi yhden sai käsin nyppiä näin irti. Oho! Oli sinänsä hyvä ja kylmä konekin oli vielä kaiken lisäksi. Jumankla. Siellä on jotakin Espanjan perkevettä löyty välihin varmahan. Joo. Lähti oikein mukavasti siitä, joo. Kyllä. Tosiaan, mutta toivottavasti nopeaa KP-linjat irti liittimet ja pultit ja koittaa onneansa. Kyllä. Kuitenkin lähtee jopa varmaan ehjänä irti. Monta kertaa se oikein supsuttaa kunnolla ja se polttaa nämä liittimet oman vituuksia. Sitten ne murenoo kuin vanha pipari käteen. Kyllä. Ei ole sitten enää hauska. Voi äire. Sitten katsotaan kunnolla punkkia, menee poikki. Irti. Irti. Veikkaan sulla joskus tästä vähän suuttimia. Jopa niin. No mun mielestä huoltokirjan mukaan on ollut irti.
tässä ei välttämättä sitten oikein luja ehkä ookaan. Välttämättä. Saatana, se rupesi oikein riuhtomaan tässä uuttimia irti. Nuo ne kynttilät vain lähtöä tuolta kun on... Ai! Lähtöäkö viimeinen? Mä vähän huono. Mä aina mahtuu. Nousu! On saatana. Vai. Nuo vaan. Ei oo maksettu mainosta. Eikö? Ei. Mitä sä juot siellä? Kallespre. Aa. Terveisen Keskitalon Konstalle, se antoi mulle yhden tällä. Oh yeah. Toi ja mulle. Toi perkelehän pakosarjan välinen tiivistet pikkusen valsko. Hyvin höpisö. Ei yhtään huono. Ei. Näytäpä vähän videolla. Kun kannattaa näitä kärkiä vaihtaa, niin kattua, niin tuo pieni simmi pysyy tuolla. Kyllä. Kehdossa paikalla, että ne tuut ton neulan mukana sieltä ylhäällä. Kyllä. Toimii heti paljon paremmin. Joo, se voi äkkiä olla. Se voi pikkusen hakata se suutin siellä. Tai kärkineula. Se on vähän klappia. Se ja sieltä uutta settiä. Muutas jenka vai kuinka? Suomessa on vedettävä. Se on vähän kluja. Kuusta noin ja... Siitä, siellä on neula paikallansa ja... Sitten kattoo aina, että... Nuo kaksi on ohjuri ja tuosta menee löpö sinne. Niin kyllä. Kattoo sen tuosta vai... Kato, ei mennytkö pelkuvasi. Siihen vai ja... Nuo. Kolokki on. Semmoinen hyvä ranja, sellainen sopiva. Tollainen momentti. Kyllä. Joo. Ja sitten kans kun nämä yleensä jos näillä ajetaan silleen, että prikat vuotaa, niin se rupeaa syömähän kanssa tätä holokkia, niin kuin näkyy. Täällä on isompi rako tuos. Kyllä. Tuolla on toinen kapoisempi, niin se on täältä joskus supsuttanut. Kannattaa myös seurata vähän, että tässä on tarpeeksi tiivistä pintaa edes tässä holokissa, että näin ei paljon maksa. Joo. Tai kattelu on hyvä kuntoosia käytetty. Ja tämä nyt menee vielä, mutta jos ei tuosta rupeaa oikein paljon vielä menemään pahemmaksi, niin melkein vaihtaa suoraan tuon holokin tuohon. Kyllä. Ehkä se on sitten kaikkia päänvaivoja, ettei suuttimien supsuttamisien. Kyllä. Sellaista. Siinä on toinen tuikku valmis. Siinä on valmis tuikku. Loput vain samalla kaavalla. Ja... Kyllä. Tuli vähän painelupille johonkin. Näitä suuttien pohjia kalvaalemahan. Se on hyvä aina, kun ei ole tietoa, koska viimeksi näitäkin on kalvaaltu. Tuli esimerkiksi ykköspytyn, niin oli hieman kierry tuo pinta, jolla paikallansa, mutta jos tietää, oli oman aikana kerran kalvattu, niin ei kannata heti niin kuin ruveta kalvailemaan niitä. Että ennemmin tekee jonkun sellaisen työkalun, minkä saa vaikka liimata päähän. Tuo jonkun hilmapaperin hienon. Sillä pyöräyttää sen vaan siistiksi pinnan, jos sen saa sillä. Niin ei turhaa ota sitä lastua pois. Kyllä. No tässä oli aivan kohdallansa. Ja sitten kannattaa ihan vain sen verran, että se tulee tasainen, kirkas sitä pinnasta. Turhaa aina pyörittää, kun sitten pian loppuu prikat kesken, mitkä on tarpeeksi vahvoja. Ja nyt onkin vittumaa, kun ne ei pidä enää ollenkaan. Kyllä. Ja tuosta Piltämän sarjasta, mikä mullakin on, niin se on tämä 17 kertaa 17, ne flätti on oikea.
Kyllä. Tähän meidin suhun. Ja sitten tietysti kiertäjien putsaamisen on. Tää on Black Smokeilla on näytettykin. Se oli vähän erilainen niitten videolla, niin tikka justi vaan millisellä aikalla tois uudet tuohon pulttihin. Kyllä. Ja sillä saa noi pultit, noi reijät putsattua kaikista paskasta. Se on tärkeää, että se on pohjaan asti puhdasta. Jos se jotain paskaa välissä rupeat kiristämään niitä, niin se nostaa sitä heti jengot ylhäin. Ja sitten on taas sormisuus ja mietitään, että mitähän taas tuli tehty. Kyllä. Näkyisikö tuonne yhtään, jos valolla näyttää, että minkälaista jälkiä? Juu. Tollainen. Siinä on vähän öljyä puhalla sinne painelmapillille, mutta tuolla on täysin kirkas puhdas pinta. Tollainen kuin on, niin se on. Se on varsin hyvä. Kyllä. Miltä se näyttää tuo seuraava pytty, mitä vielä kalaa? Se on tollainen paskaanen, mutta siis joo, ei yhtään paha tuokaa. Kyllä. Pyöräyttää se vaan katsoa, että se on kirkas joka kohdasta samanlainen, niin pitää varmahan. Juurikin. Mutta ei yhtään ylimääräistä. Joo. Kyllä. Näillä eväillä eteenpäin. On. Ja täällä on nyt uudet kärjet. Tuikut on tehty ne nyt. On. Ainahan se olisi hyvä tietysti käyttää penkissä ja katsoa, että ne on oikeat laaset ja ohivuorit on kunnossa jne. Mutta nyt ei ole oikein kalustua siihen. Kyllä. Ja kerta ennemmin suuttimet on pelannut. Niin koitetaan nyt, että jos ei sammuule ohivuotojen takia, ei ole jäänyt paineiden kanssa ongelmaa. Kyllä. Tässä on aivan hyvä. Hyvä. Juurikin näin. Tää on vähän tällaista redneck-touhua, mutta niin kuin kuuluukin. Niin se on. Niin se on. Juurikin näin. Mutta joo, me jatketaan taas tätä hommaa. Niin. Kyllä. Kuva niitä, kun ei ole uusia pulttia. Ai. Niin meillä ei ole uusia pultteja, niin kun meillä on käytetty. Ei joo. Ei saa puhua. Ei puhuta niistä. Joo. Ne on uudet pultit. Joo, ne on uudet. Ollaan joskus uudet. Mutta se ei ole muuta kuin järkevä momentti. Joo, se on parikymmentä vuotta sitten uudet. Tuosta vain muuta kuin. Herra isä, tämä autokin on jo 20 vuotta vanha. Se on niinku melkein nähnyt dinosaurukset. Vähän niinku mekin. Joo. Tässä vielä paljon paapuskoja olla. Kyllä mulla ainakin kotona on lelukavassa ollut paljon dinosauruksia. Kyllä mä oon kyllä dinosauruksia nähnyt. On vielä luita kolkotellut yhteen. Joo. Kyllä. Siitä seuraavaksi on muuta kuin liittyvät siitä. Vaija. Kohteena on McDonald's. McRolands. McRone. Kun saadaan Väyrysellä joka puolella lämmintä. Saadaan Paavosta vaan ikkunat auki. Vähän puhaltaa tuota tuiripoin. Ja makasarja tänne. Jumalauta! Ei hyvä, täällä on vielä kasausasennot, tämä näin. Nuo. Niin on. Siinä potilas Saarinen. Kyllä. Niin mikäs tuo on L90 tuo vakiopumppu ja tuo toinen mikä nyt on, se on L110. Kyllä. Kuitenkin näin. Ja kaikille, jotka meinaa kuuluu noita R ja L näitä tästä korkeapäälle pumpuu, ja se L ja R meinaa sitä kätisyyttä. Kyllä. Näin. Tosiaan. L on leftiä ja R on raittia. Juurikin näin. Juuri näin. Otetaan siltä ottalohko pois. Siitä ollaan oltu vähän mammoja pyörittämässä. Joo, se on kuule. Se on tuota karman nurka. Tuo YouTubeen ei. Että. Kerro nyt meillä on tarinoita vähän. Mitä tuossa on tehty? Eilen vähän saunomassa. Vähän olitte saunomassa. Rauhallinen. Käytiin nyt baarisuksi. Yksin. No niin. Oli iso yksi ollut. Oli helvetin iso yksi ollut. Joo, aina väliä se vaihtoo väriä ja mahtuu.
Hurja kalja. Se tuli sen yksi monen mukihin. Lähti kun kyllä. Sitten se pitäisi pikkuisen vähän teurasta. Tuosta tuonne ja jostakin tuosta tuonne. Kyllä. Pitää varmistaa, niin ei tarvitse silpua koko. Joo, orkesteria. Sehän oli sillä lailla, kato, että siinä meillä oli se ohjuripinnin paikka. Joo. Siellä reunassa. Se on tuossa. Niin se piti leikata siitä niinku suunnilleen keskeltä. Joo. Tuosta. Sitten vähän jää siihen. Tuo ja tonne sai leikata tuosta helvettä. Tulee tänne tullut mitään virkaa olemaan. Joo. All Sprite. Näillä ei vielä eteenpäin. Kyllä. Talvihanskat. Olen sotkenut hanskat. Ui, anteeksi kauheasti. Maalaisuuteni. Tää on... Värikäs mies. Värikäs mies. Siellä näkyy... Jaako Kettinki. Cam Gear. Oh. Ristus. No päivä, monta ikinä. Ruvetaan tekemään kuule Lontooks videota. Ei kyllä tarvittis. Ei, tämä ei, nyt ei lähde. Vähän ralli Englanti. Pääs aika lujaa alan Mairosta, lähtis ralli Englanti. Vähän vois lähtiä. Sekä alkaa niinku olla siinä. Mitäs on nyt niinku asian mukaan? Kyllä. Mennään kokeilemaan. Tää on silmasta mainosta. Aina tämä. Tämä aina. Näin aina. Aina. Ilmasta mainosta. Kyllä. Ja onpoka timpi. On. Mitäs nyt joudutaan vaihtamaan pumppuun? No letku lähdet. Tämähän periaatteessa kannattaa uusia, jos on esimerkiksi 61X-sarjalaaseen, niin vaihtaa tämän nelisatkun pumpun, joka on se saman laasia niillä muovisilla pikaliittimillä, niin se saa suoraan oikealle jengalle olevia letkukaroja. Esimerkiksi, mä näytän esimerkiksi täällä. Tällä asia. Elikäs tuolla. Joo, kannattaa laittaa joo sinne niitten tilalle. Kyllä. Ne on aivan hydrauli koos niin. Ne virtaa vähän paremmin tuommoista 7 vai 8 reijällä tuolla, niin se ei ainakaan sieltä kuristamaan. Kyllä. Mutta tässä tapauksessa niin ne pystytään ottaa tästä alkuperäisestä pumpusta nämä näin. Kyllä. Pystytään vaihtamaan tuohon. Mutta todennäköisesti riittää kyllä tässä. Mutta toivon mukaan. Tällainen vinkki vitonen taas tähän väliin. Kyllä. Ei pyöristyä melkein voi. Ko lähti. Tuota otti vain kiinni niin kuin se lähti. Oo. Thank you.
on nyt 400 CD:n pumppuja Mannin kärjet jokaisessa suuttimessa. Se on nyt, se on viritetty taas vähän enemmän. Siltikään ei mihinkään vedä. Katsotaan, se ruoka menis vielä tuolta eteenpäin vähän rivakkaammin. Niin. Kyllä. Ota vähän potkuakin. Saataan se nafta tuolta pumpun kautta tuonne sylinteriin ja saataan se tiehen voimana. Niin, ja vikatilannut saa siellä pois, niin vielä ei kuule tieto siitä, että se pitäisi vetää vähemmän ruokaa, jos tai sitten niin voimaakin takapyörin. Juurikin näin. On ristus. No niin. Suoritamme tässä nyt pakkauksen toiseen suuntaan. Pakkauksen toiseen suuntaan. Elikkä purkaminen. Jaha. Komiaa. Oh, tarraa. Kiiltokuvaa siitä. On. Ja siinä on Ilmar Raikastin todella. Ilmar Raikastin. Kuinkahan käydään? No niin. Siellä on meidän Ilmar Raikastin. Herra isä. Ilman raikastukin. Joo. No niin. Tää on nyt tällainen. Joo, pään kokoinen. Mä tosin kuule oikein. Joo. Koittaa heittää sen tuonne. Joo, koittaa kuule heittää. Jaha on. Piti ostaa joku vähän paree kuin joku Biltemalaan. Ei tarvitse olla uikkariin. Joo, ei tarvitse. Myönnet puoken tuonne höplälle. Se on hänes. Oh. Musta nyt vaan vähän tuntuu, että se on nyt aika tuo konepelin kiinni menemisen kannalta nyt niinku. Se saattaa se vähän tuonne pökkään. Kokeillaan, kuuletaan täältä vähän näitä tällaisia. Kuuletta näin. Pois mallista niin sanotusti. Tuojalla se vielä. Joo, kyllä se vähän kulkaa tästä, kun tästä kulmasta kattoo, niin on se vähän. Kuinka se. Joo. Onko homma valmiina? Oh, saatana. Tää huppu pois päästä, tää on juhlava tilanne. Joo, kyllä. Niin. Nyt on hyvä taas. Joo. Siinä on nyt 2.11 sen saatiin. Pumppu kiinni ja kyllä, kärje kiinni. Suhtimet ja tehtynä. Ja. Kyllä. Modaukset tehtynä sun muut. Ja. Hieman piti näyttää kyrpämyllyä tuonne joka paikkaan. Kyllä. Ja se pumppu taas sinne meni. Se on nyt siellä. Se istuu. Ja vielä tuli jokain ajamallakin tänne pesupaikalle. Niin tulikin. Tarvinnut vetää jo tos niin. Väyrystä ottaa. Liinan perästä. Niin. Vetää joo. Perskuta rallaa. Joo. Siitä on hyvä lähteä sitten tekemään softaa siihen. Oh. Sitten. Te kokeillaan, että saadaanko rikki. Koittaa, että tuliko siihen mitään muuta kuin kulutus nousi ja teho puolittuu. Juurikin näin. Joo, ja joku putserikin sinne laitettiin, joka on ihan rutus suurin piirtein. Ja. Joo. On helvetin hyvä. No joo, nyt. Puhtaa. No saatana. Lauri menee tuolla. Kristus. Läsytti menemään. Perkeles. Joo, mutta se on sellainen ja siellä on väykkäkin pestynä. Oh. Puhtaana. On, on huljuutettuna. Volsetti kurkkaaloo sieltä. Oh. Jessus. On kyllä, joo. Joo, ja justiinsa maalattu venttiilikoppa kiiltää aivan niinku. Kiiltää komiasta. Mökällä maalattu. On se ristus. Joo. Onne perkele siistiä. Sitten täällä on vielä tällainen yksi normaali, tällainen 2.11. Helvetin matala. Oo. Juman klaare. Mutta 6.2. höystä. Niin tää oli 6.2. On se kyllä peli. Tuo keula olis kyllä komia. Tuo vois niinku, vois viedä joku. Ei kyllä millään. Ei millään tohon. Ai kauhia. Voi ristus. Täällä on viiliä. Talvi tullut. Joo, täällä ei enää mikään kesä oo. Joo. Ei voi laittaa näin napapaitaa päälle. Ei voi laittaa. Ei. Me ollaan kovia napapaitojen käyttäjiä kuitenkin. Joo, kato. Ollaan ristus.